Tervetuloa Ilkka TV:n pariin. Tällä kertaa keskustelemme oman maakuntamme koko Päijät-Hämeen tulevaisuudesta, sen elinvoimaisuudesta ja kasvusta, minkälaisen Päijät-Hämeen me haluamme tuleville vuosille. Vieraana täällä studiossa kanssani on Lahti Regionin toimitusjohtaja Raija Forsman. Tervetuloa. Kiitoksia, kiitoksia. Sinä olet tullut tänne Lahteen ja Päijät-Hämeen seudulle työn perässä kolmisen vuotta sitten ja sitä ennen tehnyt elämäntyötäsi kaikkien kovien itsetuntojen kehdossa Pohjanmaalla, Vaasassa ja niillä alueilla, joten on hyvää perspektiiviä katsoa myöskin tätä päijät-hämäläistä elämää nyt sitten matkailuyhtiön toimitusjohtajan roolissa. Miltä Päijät-Häme matkailun ja tapahtumien ammattilaisista näyttää, kun kuitenkin olet suuren osan elämää viettänyt muualla kuin täällä meidän kotimaakunnassa? No mähän näen tällä alueella ja seudulla ja maakunnalla niin kuin todella suuret mahdollisuudet matkailun osalta, että on jollain tavalla ikään kuin vähän semmoinen hiomaton timantti vielä monissa asioissa, jossa pystytään yhteistyöllä semmoisella pitkäjänteisellä kehittämisellä saamaan aikaiseksi todella paljon matkailutuloa, joka sitten taas siivittää elinvoimaa tälle alueelle niin pienille kuin suurille toimijoille. Mä näen niin kuin todella sellaiset mahdollisuudet. Ja pienellä ajallakin pystytään saamaan aika suuria tuloksia aikaiseksi. Jos konkretisoidaan niitä vahvuuksia, me tiedetään meidän logistinen sijainti. Se on varmasti yksi parhaita koko tässä Suomen maassa, sekä rauta- että kumipyörillä. Mitä muita vahvuuksia täällä Päijät-Hämeessä on? No kyllä mä vielä kerran nostan sen logistisen sijaan, niin silti kerran, kun eilen tuossa olin tutustumassa vuoden 2015 MM-kisakaupunkiin Faluniin, ja siellä ajettiin Tukholmasta semmoinen kolmisen tuntia kyseiseen kaupunkiin tai kuntaan. Ja kyllä mä ajattelin siinä, että kyllä tämä meidän logistinen sijainti tässä lentokenttien Pietarin läheisyydessä, niin se on kyllä niin kova vahvuustekijä, että sen entistä vahvempi hyödyntäminen niin on varmasti kuitenkin yksi niistä keskeisistä asioista. Toinen on tietysti sellainen, joka on, että on tämän infran, eli tämän kaupungin ja seudun infra, joka rakentuu tämmöiseen suurtapahtumien ja tämän tyyppisten hakemiselle ja antaa suuret mahdollisuudet sillä, että pystyy logistinen sijainti yhdistettynä tämän tyyppiseen infraan, niin on tosi kova kilpailutekijä tälle alueelle. Sitten on tietyllä tavalla tietysti tämä tämmöinen niin kuin vesistö, eli luonto ja ympäristö ja vesistö, joka tässä ympärillä on. Eli vähän tämä tämmöinen ajattelu siitä, että kaupunki tarvitsee maaseutua ja maaseutu tarvitsee kaupunkia, niin se toteutuu aika ideaalisesti tässä maakunnassa. Eli pystytään niin kuin hyödyntämään molempia. Eli vaikka ollaan esimerkiksi kesämökeillä, niin pystytään sitten hyödyntämään kulttuuritarjontaa tai urheiluliikuntatarjontaa tässä kaupungissa. Kyllä mä nostan myös ihmiset. ihmiset täällä, että jotenkin positiivisesti on nähnyt sen, että kun on tullut muualta, niin täällä tämä ihmiset on puheliaampia, eloisampia. Varmaan osittain se, että on nyt tätä karjalaisten vaikutusta täällä alueella, että mä niin kuin näen. Ja tietysti myös sen, että täällä tällä hetkellä panostetaan. Täällä on useiden miljoonien, jopa satojen miljoonien investointeja käynneissä. On matkakeskusta, on torin investointeja, on pieniä mökkiyrittäjiä, jotka yrittää tietysti omassa mittakaavassaan tuoda niin kuin lisää palveluinfraa täällä. Ja vielä tietysti niin kuin lopuksi, mutta ei suurimpana tai pienimpänä, niin on hyvinvointiin, liikuntaan, kaikkeen tähän infraan tarjoamat mahdollisuudet. Ja siinä me ollaan yhdessä megatrendissä, kuitenkin joka Suomessa ja valtakunnassa ja kansainvälisesti kasvaa koko ajan, että monipuolisuus tarjoaa sellaisen mahdollisuuden, että tässä tulee nyt varmaan 6-7 sellaista, jotka kun ne yhdistetään kaikki yhdeksi kokonaisuudeksi, niin meidän kilpailukyky on aika merkittävä tässä kohtaa. Tästä logistiikasta vielä sen verran, että kun ympäri Suomea eri kaupungit ja seutukunnat tuskailee sen kanssa, että säilyykö lentokenttä
siellä, niin meillä ei ole sitä pelkoa, kun meillä on lentokenttä tuossa 3 vartin päässä ja se ei varmasti häviä siitä mihinkään. Ei, eli kansainväliset yhteydet ovat täysin hallussa tulevaisuudessakin. Vielä kun muutama tiehanke saadaan kuntoon, niin tänne on vielä helpompi myöskin koko maakunnan alueelle tulla. Mä lisään vielä tuohon ehkä sen, että myös nämä junayhteydet, eli nyt kun tulee nämä ratayhteydet lentokentältä ja päästään entistä tehokkaammin, eli tämä ympäristöystävällinen matkailu myös, eli että me pystytään tarjoamaan vaihtoehtoja, eli jälleen kerran viittaan tuonne Faluniin, jossa tehdään ympäristöystävällisiä MM-kisoja, niin kuin mä sanoin, että meidän kilpailukyky myös tällä saralla on, että meille pääsee julkisilla kulkuneuvoilla, jolloin me ajatellaan ja pystytään järjestämään entistä ekologisempia tapahtumia. Miten matkailun ammattilainen näkisi sellaisen asian, jos alettaisiin ajamaan tänne VR:n toimesta tai meidän toimesta, että tuohon Lahden rautatieasemalle tulisi myöskin autojen purkamis- ja lastauslaiturit, jolloin esimerkiksi pietarilaiset voisi jäädä suoraan tänne, eikä tarvisi muita reittejä pitkin. Ihan loistavia sellaisia, että kyllä niin kuin matkailuhan se on just tämä tämmöinen pitkäjänteinen kehittäminen ja se, että se on elinkeino, se on tässä maakunnassa, niin tällä hetkellä ollaan läpikäyty itse asiassa, niin jokaisen kunnan strategioissa on maininta matkailusta ja Lahden osalla vielä tietysti korostuu tapahtumat. Eli se on just tämmöinen, että kun se on siellä elinkeinostrategiassa, niin se ei enää ole puuhastelua, vaan se on todellakin elinkeino, jolla ihmiset saavat niin kuin elantonsa. Mä korostan myös, että tapahtumat on nykyaikana sellainen, että se antaa myös ihmisille elantoa, että se ei ole pelkkää iloista touhua, vaikka se usein on, että se on viihdettä ja tätä tämmöistä mukavaa elämää, niin silti siellä taustalla on ihan ammattilaiset, jotka tekee sen ja ansaitsee siitä elantonsa. Että kyllä se, niin kuin, se strategisuus, sitä, että sitä kehitetään pitkällä jänteellä, se on elinkeino, voi alkaa puhua, Lapissahan puhutaan jo termillä matkailuteollisuus, että se rinnastetaan ihan vastaavalla tavalla, kun on teollisuus, niin meillä on matkailu ja tapahtumat, jotka on elinkeino. Pitää tässä katsojille todeta se, että studioisen tai vaikka englannin kielen taito ei täydellinen ole, niin kun puhutaan Lahti-regionista, niin se on oikein sanottu, vaikka ei Lahti-Riitsonista puhutakaan. Se on lanseerattu tämä matkailuyhtiön nimi näin, mutta kun puhutaan kuitenkin alueesta, niin Päijät-Häme kokonaisuutena, jos ajatellaan globaalisti, kansainvälisesti, niin on pieni alue ja on elintärkeää, että täällä toimitaan kaikilla sektoreilla, kaikkien kuntien kesken hyvässä yhteistyössä, koska ainoastaan kokonaisuutena voidaan saada sellaista arvoa, joka sitten palvelee myöskin sekä kansallisessa, mutta kansainvälisessä matkailussa ja tapahtumien saamisessa. Joo, mä varmaan omaa historiaa ja omaa taustaa, niin kun mä ajattelen, niin mä aina varmaan, jos joku vahvuus ihmisessä tunnistaa itsessään, niin on varmaan se, että haluaa ajatella hyvin yhteistyömyönteisesti. Ja varmasti se johtuu siitä, että matkailu, jos joku toimiala, niin se pitää olla yhteistyötä. Siellä tarvii toinen toisiaan, siellä tarvitaan, siinä ei ajatella kuntien rajojen mukaisesti eikä aluepoliittisesti eikä mitenkään. Varmaan yksi korostava asia, että esimerkiksi meidän yhtiön hallitushan koostuu matkailualan asiantuntijoista, eli siellä yritykset ja yrittäjät toimivat yhteistyössä ja tehdään sitä yhteistyötä, viedään sitä aluetta yhteisesti eteenpäin. Ja ravintolat tarvitsee hotelleja, hotellit tarvitsee oheispalveluita, tapahtumia tulee, siitä hyötyvät vähittäiskauppa edelleen useat toimijat, huoltoasemat, eli sen matkailun välittömät ja välilliset vaikutukset on tosi merkittävät, että kun 2010 tehtiin tämmöinen matkailun tulo- ja työllisyysselvitys, niin yli 300 miljoonaa euroa jäi matkailutuloa maakuntaa. Varmasti tällä hetkellä puhutaan huomattavasti suuremmistakin summista. Koostuu hotellimajoituksista, päiväkävijöiden jätkämistä, matkailutuloista, mökkimajoittujista ja sanotaan monet maakunnan kunnat, Padasjoki, Asikkala, jotka ovat tämmöisiä vahvoja mökkipitäjiä, niin niissä varmasti niin kuin, no, sieltä jopa triplaantuu, nelinkertaistuu asukasmäärä lomasesonkeina. Entistä enemmän myös ympärivuotisina loma-asukkaina, eli etätyöskentely, tämän tyyppiset tulee niin kuin entistä enemmän mukaan kuvioihin. Eli jos summaan tätä, niin tarkoittaa sitä, että nousee tulevaisuudessa Kylpylä Hollolan messilään, Lahden Mukkulaan tai Teivaaseen,
kehitetään Nastolan Pajulahtea tai Asikkalassa vapaa-ajan mökkiturismia, niin joka ikinen matkustaja tuo oman elinvoimansa sitten, on se sitten Lahden torikahvilaan tai Launeen market-alueelle tai mihin tahansa kaupallisiin palveluihin ja ravitsemusliikkeisiin. Eli tässä pitäisi saada tämmöinen vielä tiiviimpi yhteistyö kaikkien alueen kuntien kesken. Kaikki hyötyy ja kyllä matkailussa jopa ylimaakunnallisiinkin ajatteluihin. Eli siitä, että varsinkin kun mennään kansainvälisille markkinoille, eli otan esimerkiksi Venäjä tai Keski-Eurooppa, mikä varmaan tai jopa Aasia, niin siinä meidän pitää ensin myydä Suomi, eli me kilpaillaan siellä muiden Euroopan maiden tai sitten Aasian maiden kanssa ja sen jälkeen myydään sitten ehkä se teema, mistä asiakas saattaa olla kiinnostunut ja sitten vasta tullaan, eli entistä enemmän pitää niin kuin oppia ajattelemaan ylimaakunnallisesti Suomen kannalta siten, että miten koko Suomi niin kuin matkailumaana nousee kansainvälisessä mittakaavassa ja niin kuin ehkä se kasvun hakeminen meidän toimialalla tällä hetkellä, niin se korostuu tämä kansainvälistyminen. Ja siinä mä näen, että niin kuin myös tällä osa-alueella niin meillä on tosi suuret mahdollisuudet. No, jälleen kerran tulee se logistinen sijainti, mutta myös meidän tarjonta, joka puhuttelee esimerkiksi Venäjän markkinoita hyvin. Venäjän markkinoissakin pitää muistaa, että vaikka tilanne tällä hetkellä on tällainen, niin tässä nyt mennään muutamia vuosia eteenpäin, niin varmasti taas tilanne on rauhoittunut. Ruplan kurssihan on ehkä suurempi syy kuin sitten nämä, mitä siellä muuten tapahtuu siellä markkinoilla. Keski-Eurooppa on todella houkutteleva markkina, ja jos mietitään tätä meidän nimeä, jonka kauniisti lausuit, ihan siinä tullaan siihen, että tämmöinen niin kuin Lahti-nimi, ihan Lahden nimen käyttäminen nimessä, niin tässä meidän nimiössä, niin se on ihan perusteltua siinä, että kansainvälisillä markkinoilla Keski-Euroopassa niin Lahti on jopa positiivisen yllättävästi tunnettu, koska se on talviurheilukaupunkina ja luonut sitä mainetta ja on monissa tämmöisissä verkostoissa. Mä sanon, että ei meidän tarvitse yhtään hävetä sitä meidän tarjoamaa tällä hetkellä. Meidän yksittäisten tapahtumien lippulaiva, niin kuin mainitsit, niin on tietenkin vuosikymmenen ajan ollut Salpausselän kisat, joka vaatii oman prosessinsa kehittämisensä. Tähtäimessä on 2017 maailmanmestaruuskisat. Nyt kesätapahtumia on hyvin laajasti sekä Lahdessa, mutta koko maakunnassa. Ehkä tämmöiseksi yksittäiskisoksi noussut nyt viime vuosina Summer Up-tapahtuma Mukkulassa. Sitten on pienempiä tämmöisiä pienemmän segmentin tapahtumia. Miten tapahtuma ja kongressimatkailua voitaisiin vielä lisätä? Se on yksi kuitenkin meidän strateginen kärkihanke. Näissä on meidän tapahtumien osalta on positiivinen asia se, että ne on syntynyt ikään kuin täällä olevasta voimasta. Eli mä yhä edelleen, kun sanoin, että on muualta tullut, niin mä ihmettelen, että mitä täällä on niin kuin äidinmaidossa juotettu ihmisille. Se jotenkin vaan, se on yksi sellainen ominaisuus, joka on tänne hyvin tyypillinen, jota mä en ole kuitenkin Suomessa 4-5 kaupungissa asunut ja matkailualalla toiminut, niin kyllä täällä on ihan oma ja ehkä mä niin kuin jotenkin reagoin siihen tosi voimakkaasti siihen, että se on sellainen, että ihmiset järjestää tapahtumia. Tämä on kaupunki, täällä se kuuluu sellaiseen niin kuin kaupunkikulttuuriin, että ihmisillä on niin kuin tarvetta järjestää tapahtumia. On vapaaehtoistapahtumia, nämä blockpartyt, mitkä on syntynyt tänne, niin ihan mielettömiä juttuja. Että ihmiset lähtee ilman, että niin kuin välttämättä edes on sitä ansaintalogista tahtotilaa siellä taustalla, ne lähtevät järjestämään tapahtumia. Eli se on semmoinen hyvä asia, että se tulee niin kuin täällä olevista ihmisistä. Mainitsit Summer Upin, niin mä en nostanut todella hattuja näille kavereille, että ne on niin kuin saanut aikaiseksi tämmöisen ilmiön ja ovat siitä luoneet myös ammatin ja työllistävät nuoria ja pystyvät sitä kautta luomaan hyvää hyvinvointia tänne alueelle, että se tulee ihmisistä. Eli se on yksi tietyllä tavalla, eli että rohkaistaan ja ylläpidetään sitä, ei aina niin kuin vähän myös sillain niin kuin silkkihansikkain suhtautuu siihen, ettei tapeta sitä intoa järjestää tapahtumia. Se pitää antaa näiden ihmisten niin kuin kukkia ja rohkaista heitä siihen.
Toinen on tietysti se, että me opetaan entistä strategisempiin tämmöisiin ratkaisuihin tapahtumien hakemisessa. Mainitsit tämän, että ollaan kehittämässä jopa niin, että saatetaan yhtiö rakentaa, joka lähtisi keskittymään tämmöisten niin kuin kansainvälisten suurtapahtumien hakemiseen, lähinnä urheilu- ja liikuntapuolelle, joka on tämän kaupungin vahvuus, joka sitten ikään kuin suurtapahtumat näkyy koko maakunnassa. Et jos me mietitään MM-kisoja, niin ne on todella yksi niistä tapahtumista. Toki on paljon myös pienempiäkin, jotka heijastuu. Mulla yksi paras yrittäjä sanoi, että on se hienoa, kun se siellä Lahdessa haette niitä tapahtumia, koska se näkyy heillä sitten myös majoitusvuorokausina mökeissä ja niin edelleen. Eli tavallaan se semmoinen niin kuin strateginen kehittäminen, entistä ammattimaisempaan toimintasuuntaan meneminen, mistä tämä yhtiöittäminen olisi yksi malli, ja tämän tyyppinen, että omien vahvuuksien tunteminen, että ei meidän kannata lähteä hakemaan tapahtumia, joita me ei pystytä hoitaa, vaan tiedetään, missä me ollaan hyviä, meillä on äärettömän vahvoja asioita, missä me ollaan hyviä, ja keskitytään niihin entistä vahvemmin, kehitetään sitä omaa osaamista. Verkostoituminen, se on yksi, mikä on, että eilen olin tuolla Fanunin reissulta, kun tulin, niin sieltä tuli mukaan 200 henkilön tilaisuus kaupunkiin. Eli ei meitä tulla täältä hakemaan. Ei meitä tulla, niin kuin, että hei, että meillä olisi tämmöistä tapahtumia. Kyllä meidän pitää olla aktiivisia myös siinä osa-alueessa. Että meidän pitää liikkua markkinoilla, meidän pitää olla omissa verkostoissa aktiivisia, meidän pitää näkyä, kuulua. Me ei olla varmaan oltu sitä. Mä voin niin kuin tavallaan, jos mä sen verran katson paketuspeiliin, niin on varmasti se, että yksi syy, miksi Lahti ei ole esimerkiksi niin ollut tämmöisessä top-vitosessa. Meillä on ihan huippukohteita, meillä on Sipeliustalo, meillä on messukeskusta ja tämmöistä, niin entistä enemmän pitää olla markkinoilla, pitää olla siellä ihmisten keskuudessa ja verkostoitua. Ja sitten tähän loppuun Lahti-regionin toimitusjohtaja Raija Forsman, useamman kerran tässä mainittu tästä, joilla puhutaan positiivisesti siitä, kun tänne tulee tapahtumaan, se ruokkii yhtä pienyrittäjää siellä ja toisella reunalla maakuntaa. Puhuit myöskin tästä äidinmaidosta, imetystä, innosta järjestää tapahtumia. Mitäköhän maitoa ne on siellä Pohjanmaalla oikein juoneet, kun ne kulkee nokka pystyssä päivästä toiseen, ja meillä on vähän ollut täällä Päijät-Hämeessä sellainen surkuttelumeininki. No, se on varmasti sellainen yksi ominaisuus, joka meidän pitää oppia niin kuin entistä enemmän. Ehkä se sellainen niin kuin asioiden ensin sisäisesti markkinoiminen omalle väelle. Päätoimittaja Hakala Heikki tässä jossain vaiheessa sanoi, että niin kauan kuin me markkinoidaan tuonne ulkopuolelle, niin me on vähän turhaa, jos emme itse uskota omaan tuotteeseen. Että ehkä se sellaisen niin kuin ajattelun ja silmien aukaisemisen siitä että niin kuin tuossa on vakuuttanut, niin meidän tarjoama on ainutlaatuinen, mutta mitä me ei ehkä olla osattu tehdä, niin on se markkinointi- ja myyntityö. Eli se, että meidän usko omaan tuotteeseen on, tarvitse käydä kuin vähän jossain muualla, niin näkee sen, että kuinka hyvin meillä on asiat monissa kohtaa ja kuinka upeat tuotteet meillä on. Ja kaikki nämä vahvuudet, mitä tuossa aikaisemmin on mainittu, niin ne ei ole keinotekoisia, niitä ei voi meitä viedä pois. Mutta mä vähän myös silleen positiivisessa mielessä joskus aina suhtaudun tähän vaatimattomuuteen, mä käyttäisin termiä vaatimattomuutta, että kun me pikkusen opitaan niin kuin olemaan silleen niin kuin ansiosta ylpeitä omasta osaamisestamme ja tuotteistamme, niin meidän vahvuus on myös se aitous ja rehellisyys. Eli me ei myöskään olla sitten tämmöiseen niin kuin syyllistytä sellaiseen liian kovaan henkseleiden paukutteluun, että niin kuin positiivisessa mielessä aina kun tänne tulee, niin ihmisethän yllättyy positiivisesti. Mä olen monen kuullut sanomaan sitä, että kun ne käy täällä, niin nehän yllättyy myönteisesti asioista. Mutta että meidän täytyy niin kuin ehkä meidän tunnettuutta vaan entisestään lisätä ja olla ylpeitä aidosti siitä, mitä meillä on. Tämmöinen positiivinen ylpeys vie eteenpäin meitä. Tähän positiiviseen ylpeyteen on hyvä lopettaa tämän kertaan Ilkka TV:n jakso. Kiitoksia toimitusjohtaja Raija Forsman vierailusta täällä Ilkka TV:n studiossa. Kiitos, että sain olla mukana. Ja kun tällaisessa päijät-hämäläisessä maakunnassa ollaan, missä mökkeily on yksi päivän elämän tyyli, niin taidan lähteä tästä jälkilöylyihin saunomaan ja miettimään vähän tätä maakunnan tulevaisuutta.